olemme HT. Nyt on toinen päivä helmikuuta vuonna 2015. Olemme jälleen saapuneet Kuortin, Hellyden Studios Kuorttiin. Aiomme viikon verran täällä tehdä kovaa olutrokkia ja mikä siihen liittyy se käännös? Pullo olut, tietenkin. Sattumalta kammat on kannettu sisälle, ehkä antaat sen. Olkaa avattu. Olkaa niin hyvä. Voiko minä avata teille? Avatkaa toki. Tossa sä tietenkin. Yes. Vähän vaan näkyy. No, kaa. No, nyt alkaa vähän tilopäivästä. Ota suosta. No niin.